Tervetuloa uuteen videoon. Tänään me pelataan Kalastus Ank kanssa Bot Royale. Ja koitetaan, en tiedä. Tehdään varmaan joku base ja lennetään helikopterille. Mennään heti sinne helikopterille. Mut ei heti tapeta näitä botteja. Juu, ei. Tääkin on joku botti. Mutta mulla on paras emote. Eli tämä. Mä vaihan näitä settingsejä. Mä laitoin nämä botit 150 ja difficulty normal. Ai mikä 150? 150 bottia ja difficulty on vaikeustaso on normaali. Missä se oli se heliscooperi? Oliko se tossa? Ei. Ei, se oli jossakin perseessä. Siis en mä tiedä. Jossain tuolla. Häh? Ei, kun siis se oli tuolla. Missä? Tuoltahan me sen lennettiin. Mennäänkö me siis sinne? Tuolla se on. Mennään siis sinne. Melkein täydellinen länti mulla tonne. Mä lennän, koska sä lennit äsken. Niin no Hei, tuu suoraan ilmasta. Lennetään sinne tankille. Lennetään Joo. sinne tankin lähelle. Mulla ei oo mitään aseitakaan, niin silleen. Ei oo mullakaan. Käy vaan hakee vähän tornista. Tohon torniin. Tähän. Tuleeko muistoja Mistä? tästä? Muistoja mistä? En mä nyt muista. Joo, mä laskeudun tähän katolle. Kato, tässä on ammoboksi. Mä sain täältä jonkun luudan. Ja Siis nyt pitää tehdä tälleen. Oho! Täällä on vähän botteja! Joo, mä näen. Mä haen vaan aseen täältä nopea. Miten noi on kerennyt saada shieldia? Onhan mullakin sieltä. Niin mut noin paljon. Niin, no niillä on automaattisesti. Noi aseetkin on niillä automaattisesti, niinkö? Varmaan. Mitä? Mitä ihmettä? Suututit sä vähän niitä? Nyt sä pysyt siellä. Ja nää nyt tästä tapetaan. Noin. Ei ollut niin vaikeeta. Mä otan ton. Pinki. Mä otan tän. Ei! Kyllä mä tapoin ton. Siis... Joo. Pitäisikö tehdä sellainen base tänne vaan? Täällä on tosta Gordon Ramsay. Kuka? Mikä Gordon Ramsay sen? Niin, rakennetaanko base tähän? Pitää ihmettä mua kuka niin loikka. Tehdään jäätävä torni. Joo. Nyt et sitten tiputa mua, kun mä kuolen oikeesti. Joo, mä tiedän. Vähän niinku se, että jos tuolta ylhäältä tulee, niin saa supervoimia. Miten sä uskoit silloin se? Älä kysy. Nyt täältä koitetaan niputtaa. Mut siinä oli vettä alla. Mut se oli niin matala. Ai niin siis katsojathan ei tiedä, niin siis silloin kun Joskus joku 2 vuotta sitten, niin mä en ollut vielä aloittanut tätä Fortriteä. Sanoin Finviselle, että jos tuolta kalliolta hyppää, niin se on supervoimia, niin se uskoi sen ja se tippuu ihan suoraan jonnekin kuolemaan. Kuhan ei tiedä, että ootko sä makkara vai nakki. Siis
siinä on huonoja. Pistä seuraavalla kierroksella ne hardille safety leveli. Juu. Missä se tankki oli? Mikä pankki? Tankki! Oliko se täällä Mä päin? koin, että pankki. Ei siis se mä ollut en täällä yhtään päin, se oli tiedä. lähellä tota lumipaikkaa, se oli jossain täällä. Joo, mä tuun sinne kyllä helikopterilla. Että... Joo, mä menen sinne ihan tällä mun luudalla. Mitä ihmettä? Kato mikä täällä on! Täälläkin on tämmönen No, nyt lentokone. Miten Hei. tätä ohjataan? Missä mä ajan sun päälle? Ei, et aja! Tässä on jarrut. Mut ei toimi. Mä just törmäsin puuhun. Ai tässä on aseekki! Joo, on siinä se. En oo Ota toi puu pois tieltä! No niin, nyt lähti lentämään. Miksi tää vetää koko ajan alaspäin? Paras on luotulle botti. Mä yskin nyt. Ei ole itse. Kattokaa tätä. Kato mitä tää tekee! Mitä tää tekee? Siis, täällä on pikkasen nyt näitä vihuja. Tää eti lentää. Tää Ai. hyppii vähän tossa. Noniin. Ei. Oo. Missä sä oot? Siellä. Siis Missä niitä botteja on? kuinka monesta Ei. vaikeustasosta selvitään? Oisko? Joo. Joo. Hei, täällä niitä on. Ei. Tää ui täällä. Ei, Siis, joo tossa mut on siis... yksi. Otatko Kato, näitä noi yhdet puita on vähän tuolla. tästä- Joo, otatko näitä puita vähän tästä tieltä? Ei. Oota, tää nyt ottaa tämä täällä. Hei, tähän pääsee kyytiin, No, tuu kyytiin. Tuu kyytiin tuohon Niin pääsee. siivelle. Äkkiä, auta! Joo, mä oon tulossa. Ii, tämä on niin nobon. Nouse! Ei, ota mut kyytiin. Noniin. Tää ei nouse! Mä oon tommo... En tiedä. Ei! No niin, nyt lähtee pelleily. Pelleily. Niin no tässä voi vielä Ai, tässä lähde. normal-tasossa. Mä en tiedä onko tässä muuta kuin hard-tasoa. Tässä voi vielä No pelleillä. me voidaan ottaa vaikka 200 pelaajaa siihen hardiin. Ei se saa kuin 150 maksimissaan. Täällä on 150 tällä hetkellä. Ei tää heliskuupperi tippuu. No mä täällä nyt tappelen täällä aika monta bottia vastaan. Jäi. Siis En näitä osu. hiilejä ei tarvitse. Vaitti.
Ootapa nopea törmää tällä toho alas. Mä nopea törmään tähän äijään tällä. Mitä ihmettä mä täällä nyt teen? Oi! Ja mitä mä teen? Siis mikä tää on täällä? Missä Pitäis vähän hiilata. Missä se tankki on? Siis... Mä olisin kuollut äsken ilman hiilejä. Mä käyn etsiin nopeasti tankkia tällä alueen ulkopuolella. Tää... Siitä on ärsyttävä tää mun ase, kun tää pistää tällaiseen pomppuun. Nyt äkkiä takaisin. Minne toi oli juoksis? Nääkin jotain lenkkiä vetää täällä. Ai! Ai! Siis oikeesti. Ai! Miten nää nyt osaa tälleen porata mua? Siten kun tää ei oo enää easy difficultilla. Aa. No huomaan, koska... Aa. Tuu kyytiin! En nyt tule, kun mulla on täällä hommia. Missä se tankki oli? Aa. Siis... Ei Vihdoin tuolla mä ole sain se tän. lentokone, mä käyn hakee se. Annapa tuplapum. Eiku tuplahaulikko nyt. Vihdoin mä ois vähän turvassa. Onks toi... Mikä toi on? Mä oon 5 HP, onko hiiliä? Ei. Tapa tollanen tyyppi, niin siitä saa hiiliä. On vähän vaikee. Siis... Mulla on 5 HP, niin tää on vähän vaikeeta. Okei, mä sain Tsukijuki. Mä oon turvassa. Ei! Tossa on joku äijä. Mä voin tuu auttaa. Mun pitäis vetää tällä Tsukijukia. Ei kun kyllä sä saat. Tääkin juoksee täällä. Näyttää alapulle. Nyt kun mulla on fulli, niin mä käyn hakeen nopeisen lentokoneen sieltä. Meillä oli joku possujuna tossa äsken tonkaan. Vedetäänkö tänkin kai possujunaan? Ei. Pai papa pai pai paradis la to parai papa pai Et sä nyt... Joo, mä tulen. Mä respawnaan kyllä. Ah. Ehkä. Tuu auttaa. Äkkiä. Mä oon vielä elossa. En oo enää. Haista. Kyllä sä spawnasit näköjään. Hei kato! Jos mä laidaan tälleen, niin mä en ota damagea. Eikö otanpas? Siis... Lennä. Siis... Mitä sä teet? En tuu revoa. Mä oon tulossa sinne päin. En tuu selviämään. Tää on kiva, kun tässä on tuplapumppu. Oo. Siis mä saan, mulla on 66 tappoa jo. Äkkiä nyt! Noniin. Lennä. Äkkiä! Lennä, yes! Mä selvisin, mulla on 15 HP. Ai, mulla on 55. Mitä? Mulla meni invi päälle yhtäkkiä.
Siellä me ollaan takaallakin rännillä. Ei nyt tuu sääre vaan muut. Onks siellä äijii? On vähän. Vähän. Mulla ei oo raksaa! Joo. Älä lähde vaan, lähde. Älä mene lentokoneeseen. Älä. Mitä sä teet? En mä tiedä, mä pääsen pois. Nyt mä kuolen tää yskää. Miten sä kuulostat tolle? Kohta ton Mä menen näyttöön hakemaan tulee, että aseet. sinä kuolit yskän takia. Sun omaan näyttöön, mitä? Ei! Tää oli virhe hakea nää. Jäi. Ajetaan. Musta tuntuu, että Musta Hei, tuntuu, nyt tuu. Oota. Revaan nyt. Ota. Puilta. Puilta. Pelkättää katto. No niin, nyt. Revaa. Mä koitin vaan saada mun aseita, niin mut ammutaan. No niin, nyt lähtee torni. Kato. Tai sitten näin. Mä avasin ton oven, niin toi botti laittoi sen kiinni. No niin, nyt haetaan vähän hiiliä. Flopper. Jäi. Vähän kookosta. Eiku mitä tää on, joo. Siis tääkin vaan lähtee jonnekin lenkille. Oho, takana on joku. Ei kettu. Ei! Mä en osu! Täällä ois sulle. Mun on pakko pikkaa. Mitä sä nyt siellä teet? Pikkaan. Ota nyt aseita ees. En mä tarvii, kun mulla on jo, mä vaan reloadaan niitä. Nyt pitää kyllä mennä boksiin ja vetää vähän tätä tsukijukia. Tuu tänne mun luo, täällä ei oo paljon näitä. No mä oon täällä boksissa jo. Jäi. Vartaloharhaa tossa noin. Siitä, Janne. Siis paljon tää äijä juo ilman, että sen maha kasvo. Lähtee. Mä koitan saada nää fall damagea. Mä oon ihan pelle. Mä rakennan näille tällaista aitaa. Tähän. Ei, tulkaa nyt tänne. Tu. Se ei edes saa täällä. Ei nyt seinä toho. Vangittu. Mä vangitsen ton tohon. Ei se osaa ampua, ei osaa. Mitä? Säkin oot täällä. Hukkuu. Täältä voi tulla kurkki tätä. Paljon sulla on tappoja? 90. 90! Joo. Mä vangitsin toisenkin tonne. Mulla on vähän demolition kesken. Haluuko joku toinenkin tonne? Tulkaa tähän, tähän. No nyt. Ei. Mene siitä. Tuu kattoo. Ei, älä jaksa nyt. Kato, täällä boksissa on yksi. Oota. Mulla on vähän Ai. ongelmia äijän kanssa.
Noi. Niin tää on kato tämmönen tässä kunnon boksissa. akvaario. Kato, ei siellä kun täällä, tuu tästä ikkunasta kattoo. Siellä on vähän tyyppejä, sä voit tästä tulla kattoo. No, ei nyt jaksa. Ihan just 100 rikki. Turvallista matkaa. Varo suosta niputetaan. Peruskoulumatkat. Ei kun mitä? No joo. Peruskoulumatkat, mitä sun vanhemmat on sanonut, että sen aikaa on ollut. Niin, paitsi, no siellä oli karhu. Hei, ei ne pääs sieltä. Sata. No niin, nyt mulla on 100 tappua. Jes, uusi asiakas meidän boksiin. Ai että. Hei, miksi sä tapoit sen? Tällä ei kyllä, tää panokset loppuu aika nopee kyllä. Olen pelastaja. Hei, ootko mun tiimis? Et. Nyt mulla on 108 tappoja ja... 108, eli näitä on jäljellä enää 4, 3, 2. Yeah. Mikä tää musiikki on? Pelataanko me vielä se toinen? Sillä hardilla. Joo, nyt otetaan hardilla. No niin, ja toinen rundi Ei, me pelataan ananakset hardilla. loppu. Ananakset? Mitkä ananakset? No nämä on kuivatut ananakset.